toisena puolustajana tässä, eli kahta pakkia käyttää nyt TPS. Heikkisellä on hyvä laukaus, se lähtee siitä saman tien virittämään, se muuttaa ilkeästi Lehtosen kannalta suuntaa matkalla. Heikkinen uudestaan, pääsee läheltä ampumaan ja ampuu kiekon pesään. Näin tämä peli on TPS:lle. 1-0, kun minuutti ja yksi sekunti on ottelua pelattu. Maalintekijänä Ilkka Bono Heikkinen. Näin ainakin väittäisin, Budis sieltä ensimmäisenä tulee tuulettelemaan. Ilves saa kuitenkin kiekon tuotua alueelle, vielä on 35 sekuntia ylivoimaa. Antonen ampuu kiekon sisään, nyt menee sitten Tirroselle vähän helpon oloisesti. Taitaa mennä putkista sisään, ja näin Joose Antonen tämän ottelun tasoittaa 1-1. Toinen ylivoimamaali tänään ja Antoselle kauden 11 osuma. Pystyy pitämään kiekko hallussaan, pelaa sen viivaan Heikkisellä ja sieltä tulee samanlainen ohjuri. Samantyyppinen ohjuri, millä TPS tämän ottelun ensimmäisen maalin teki. Ja tällä kertaa Elias Karvonen on mielestäni se pelaaja, joka ohjaa tuon Heikkisen viivalaukauksen sisään. Katsotaan. Ja mahdollista TPS-maalia tarkastetaan videolla. Videotarkastus tästä joka tapauksessa on seurauksena. Ja tässä tilanne nähdään uudestaan. Se on suoranta tai sitten se on Karvonen, joka tuossa tuon ohjurin sisään laittaa. Nyt tulee Jari Lemonen aitiosta. Ja näin se vain on. Kiekko viedään keskelle. TPS johtaa ottelua 2-1. Tämä on nimenomaan se ylivoimavisikko, joka tuonne TPS Nybemali värkkäsi. Hyvin tulee kuitenkin tilanteessa Vieho karvaamaan Heikkinen vaikeuksissa. Aivan hetken päästä on Tuomas Salme laitiosta pois, kun tässä tulee sitten alivoimalla tasoitus. Joona Ikonen iskee pelin tasoihin ja TPS kyllä tämän ylivoiman aikana hölmöili oikein urakalla. Tälle mallille Tironen ei voi mitään. Peli on tasan. Se on 2-2 Joona Ikosen kauden 9. maalilla. Tässä tulee tuo tilanne uudestaan. Näitä on tänään nähty. Se on Santeri Lukka, joka tuo tilanteen lahjoittaa ja hanska käden puolelle yläpeltiin laittaa Ikonen kiekon. Niskula antaa vähän painetta niskaan. Tuomariston kädet pysyvät alhaalla. Suomi Leimulle. Leimulla olisi nyt paikka lähteä kokeilemaan! Leimu pommittaa kiekon maalin kattoon ja Ilves siirtyy 3-2 johtoon! Juha Leimu, kauden ensimmäinen maali ja katsokaa millä tavalla se tulee! Siinä ei ole Tirrosen edessä edes maskia, mutta Leimun laukaus on sellainen lasersade, että siihen ei yllä. Ei edes Tirrosen torjunta. Näin lähtee Ilveksen hyökkäys hyvin. Tulee sinne kohti maalia, eikä ainoastaan kohti maalia, vaan se päättyy maaliin. Topias Haapanen ohjaa takatolpalta kiekon sisään 4-2 Ilvekselle. Se on hieman osastoa Salama kirkkaalta taivalta. Siellä on TPS:llä vaihto kesken, kun Ilves lähtee järjestelmällisesti oman maalinsa takaa. Suora hyökkäys ja näin päädytään sitten juhlimaan maalia. Palmu B-pisteen kaarella pelaa viivaan. Ekström Jonsson takaisin Palmulle. Palmu hukkaa kiekon ja näin pääsee Ilves purkamaan ja purkaa sen lopullisen niitin merkeissä. Purkaa maaliin saakka ja siellä on legendaarinen tuuletus klassikko NHL-pelistä jostain aikojen alusta saakka. Panu Mieho tuulettaa, hän ratkaisee lopullisesti tämän ottelun Ilvekselle. 24,1 sekuntia jää kelloon, kun Palmun hukkaavan kiekon Mieho laittaa omalta puolustusalueeltaan verkon perille saakka.